Aloit takaisin sen. Niin, et siinä täällä vaiheessa. Just ajattelin, että voin käydä hakemassa vaikka hevosellaan tai sille naapurissa pikku muotoisessa. Havo. Niitä varakirjoja paljon hevosen paskaa. Muotoisessa. Mullakin muuttunut. Kukiin. Aja rakkarin peräkärryllä, hän on peräkärryllä. Hei, saaks sen peräkärryllä? Saa, ei kiinni. Aina hyvä. Katsoinko yksi aamu, kun sen kanssa kaikki pitää sitten meni. Eikö se on tapahtunut vaan Vilosen josta. Jaa. Mitä ei oo, hän ei näin, mitä ei oo. Ei noin rumaltaan tänään. Superin näköinen. Tämä on vipot. Kohta. Ei nähnyt edes vaivana, että kustakin päällä. Ei. Lukas sai kahden slaagin, varmaan pari viikkoa, kun mä koirin kanssa lenkit oli navissa. Lasten sellainen niinku pyöreä, pieni teltta. Niin. Sellainen niinku monivärinen, niin se oli pyörinyt siitä pihasta. Mikä toi on. Tämä oli kyllä vähän, no, eihän tossa oikeastaan välitäkään kyllä yhtään mitään toukoa. Niin. Se on se. Hän ei ikinä anteeksi tolle, se vaan räkittää sitä siinä. Nyt mennään tästä. Kuulitko? Mitä? Mulla on vaan mun kanssa vähän sijoitu, että se olisi myrskyisen yrittänyt. Onko ollut niin kauheeta? Hirveetä mennään niinkä. Ihan järkyttävää. Tänä aamuna en tarvinnut särkylääkettä. Ensimmäinen leiri tällä kesänä, kun ihmiset on tuommoista valottu. Siinä on rastin ruutuun isolla maalata seinän olhonen, että tuonne saliseinään rasti. Ei ollut päällä salissa valot, eikä kellarissa, eikä saunassa, eikä ulkona, eikä mitään valoja ollut. Ne pitäisi oikein isolla kupilla laittaa niin. Tai ne ei ole tietenkään osannut käyttää niitä valoja. Eteen ottaa ne kohta.